näin siellä tuo ryhmä on valmiina, ryhmä viisikko. Osalle ja Tino Kiiskinen siellä menee kärjessä ja Koskinen Jesperi on kakkospaikalla. Ja miten sitten Joel, mikälainen taktiikka tällä ryhmällä on? Koko porukka on hyvin vielä helminauha asennossa, ei mitään ratkaisuja ole nähty vielä. Kuka lähtee lisälenkille ensimmäinen? Kirin Irmu pettää, voisiko sanoa näin. Ja kyllä sille menee sitten kaksi Koskinen lisälenkille. Suorimmiten ja näin Kiiskinen tälle ensimmäisessä kierroksessa kärjessä. Tämä numero 39 on vain kasi numerolla ja sitten kaksi Koskinen. Ja oliko se vitonen tuo viime? Kyllä se taitaa olla, joo. Tino Kiiskinen pommittaa kärkipaikalla, ei ole lisälenkkiä tosiaan heittänyt, mikä on Tinon ratkaisu. Jättääkö se viimeisen varaan vai meneekö jo tällä tokalla kierroksella? Tietysti karhu pitää yrittää hyppätusti tuo ero, jolle edes viimeiseen niin iso, että tuo lisälenkki vielä riittää. Näin ei mene, jättää se viimeisen varaan, tulee suoralla ratalinjalla ja näin kakkospaikalle ajava nyt kun, että elikkä se Jesperi, hän on se lisälenkin ajan ja nyt tullaan kyllä neljä Kiiskinen. Nyt on, ei voi vaata mitään, kun on Koskinen sen verran lähellä ja siellä on myöskin sitten tuo. Siksi tuo kasi, vaan onko se näyttää niin kutoselta, mutta kyllä se on kasi, niin kun se on tossa kasi. Juuson Lilja. Ja kyllä nyt on Jesperi Koskisella hyvät paikat sieltä nousta. Tämällä nyt on jopa kolmantena oleva kuljettaja. Hänelläkään ei ole lisälenkki. Tämä on lisälenkki ajettuna ja näin jopa mahdollisuus sieltä nousta kakkospaikalle, koska nyt lähtee Tino Kiiskinen lisälenkille. Näin ja sieltä takana tulevat kuljettajat ovat sen verran lähellä, että menevät molemmat Kiiskisestä ohi. Näin tulee sieltä Jesperi Koskinen voittaa tämän lähdön. Yeah.